siitä, että mä annan iloa muille. Miten sä annat sitä iloa muille? No kun me lauletaan ja tanssitaan yhdessä, niin ne tulee iloisiksi. Se on ihanaa tehdä yhdessä ja sit mä tuun iloiseksi, kun ne tulee iloiseksi ja ne tulee iloiseksi, kun meillä on kaikilla kivaa. We are marching in the light of love. We are marching in the light of love. We are marching. We are marching. Oh, we are marching in the light of love. All Barbies, all Barbies, say them right now. Say the Barbies. All Barbies, all Barbies, say them right now. Missä veit mun Barbini? Mä tiedän, et jo välillä hävettää, kun metsit niiden hiuksia sävyttää. Mut hei, se on vaan leikki. Kyllähän poikiinkin pitää saada käyttää netti. 2010-luvulla Suomessa poikiinkin pitää saada leikkiä Barbeilla. Veera, miksi sä jaksat tulla joka päivä Toijalasta, tai ei joka päivä, mutta usein tulla pitkät matkat Toijalasta Helsinkiin tai Espooseen kuoroharjoituksiin? Koska saa olla semmoinen kuin haluaa. Ota sano uudestaan. Saa olla sellainen kuin haluaa. Eikö muuten ole helppo olla silleen? Ei. Koska maailma on sellainen, että pitää mennä tiettyyn muottiin. Jos ei mene tiettyyn muottiin, niin se on sit silleen pois. Onko sun sellainen, että kuorossa olla? Ei, et kuorossa saa olla semmoinen kuin pystyy ja haluaa. Espoon palvelukeskuksessa on kaikkein paras jengi. Keskiviikkoisin! Put! Lieru. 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 Kerran sinne satumaan päästä pois. Again, Asika. No mercy. Siskosi vei Barbisi, ei hätää, täällä on paikalla iso veli. Mennään etsimään nukkesi, jos mäkin saan niistä yhden.